No niin, morjesta, morjesta kaikille katsojille. Tässä nyt vähän puhutaan IFK:n pelaajasiirroista, mitä tähän mennessä tiedetään. Kausihan on vielä kesken, välierät on menossa, mutta IFK on pudonnut leikistä, niin kuin tiedetään. Ja nyt on jo pelaajasopimuksia puolin ja toisin jo jonkun verran julkaistu ja, tai ilmoitettu näistä. On varmoja ja sitten on vähän epävarmempia ja sitten on semmoisia tietysti vahvoja ja heikompia huhuja. Mutta tällä hetkellä, mitä tässä on nyt tullut vastaan, niin täytyy sanoa, että on kyllä todella niin kuin pelonsekaisin ja pettymyksen tunteen, suorastaan vihan tunteen katon tätä, että meillä on nyt siis kaikista vahvimmat hyökkääjät lähtevät. Juha Jääskä ja Julius Nättinen, kumpikin äijiä, jota ei välttämättä pystytä korvaamaan oikeastaan millään pelaajalla. Että täytyisi melkein tulla tuolta tyyli Tapparasta varmaan jotain Savinaista tilalle tai Halorania tai vastaavaa, että voisi korvata niitä. Että Juha Jääskä lähtee ilmeisesti Carolinaan kokeilemaan, että mikä menestys siellä tuli sinne, tsemppiä paljon. Jääskä oli minusta ylivoimaisesti IFK:n paras pelaaja Pappi Hovisen rinnalla playoffeissa. Yritti koko ajan pelata täysillä. Propsit siitä. Kyllä niin olisin tykännyt nähdä, että Jääskä jatkaisi, mutta hän on pelannut IFK:ssa Osterin ohella jo kaikista kauiten. Ja ymmärrän, että kun on kehittynyt noin hyväksi, niin haluaa kokeilla siellä, kun parempaa kovaa sopimusta on tarjolla. Se jää sitten nähtäväksi, kuinka siellä menestyy, mutta kokeilemisen arvoista. Mutta samalla sitten lähtee Sveitsiin Julius Nättinen, meidän kovimpia maalintekijöitä. Että meitä aika tämmöiset kovat pelaajat tässä lähtee ja varmasti. Ja sitten meillä on myös lähtö Kuopissa, tietääkseni, tai no, sopimuksia ei ole julkaistu ja vahvimmat puheet kertoo, että nämä pelaajat lähtee Vekseli, Joni Ikonen ja sitten Eetu Koivistoinen. Vesalaisesta ei ole puhuttu oikeinpa mitään, että Vesalaisen sopimus ehkä uusitaan. Mutta Ikonen nyt ei ole paljon näkynytkään, se on ollut paljon loukilla sun muuta ja sen sellaista, niin en mä tiedä voiko sitä sitten kutsua menetykseksi, mutta jos nyt käy niin kuin ennusmerkit näyttää, että Eetu Koivistoinen lähtee, niin se on kyllä iso menetys myöskin, että kyllä mua harmittaa todella todella paljon, pidän pelaajasta, yksi mun lempipelaajia ja kyllä tää lähtiöiden osasto, niin täällä lähtee semmoista ukkoa jo, että mitä oikeasti joukkue tarvii, että tietysti varmasti sieltä tilallekin tulee jotain muutakin kuin tämä herra Juhani Jasu, että tämä Juhani Jasun hankinta on aivan naurettavaa, siis mä en voi ymmärtää sitä, en millään lailla. Hyvä aloitustenottaja, tuommoinen neloskentän jyräin, ehkä. Ja mutta toisaalta meillä on Lehterä jo. Tarvitaanko me Juhani Jasua siihen vielä? Mun mielestä ei. Jasun aloitukset on sen vahvimmat ja kokemus, mutta en mä kyllä muuten näe siinä kyllä minusta ihan hakuammuntaa ottaa lisää vanhoja pelaajia meille, että odottaa eläkeikää. Miro Väänänen lähtee Pelikanssiin, se on myös mun mielestä aika iso harmi homma. Katsotaan nyt sitten, Pelikans on mukana peleissä, se voi olla, että saadaan nähdä joku pieni semmoinen yllätys, että ehkä Pelikanssista meille tulee joku vähän niin kuin pelaaja vaihdoksena. Semmoisesta nyt ei ole mitään huuja juttuja, tää on tämmöisiä omia arvauksia nyt vaan, että kun Miro Väänänen lähtee sinne, niin ehkä siinä on taustalla, että sieltä olisi mahdollisesti sentteri tulossa tänne päin, mutta tämä on vaan mun omia arvailuja.
se jää sitten nähtäväksi. Varmasti tässä on niin kuin ihan selvä homma, että sentteriä tullaan hakemaan ehkä kahtakin Jääskän ja sitten Väänäsen lähdettyä. No sitten Juha Mutin lähtee pakistosta pois myöskin. Semmoinen runkopakkihan se on, ei mikään niin kuin koskaan mikään kummoinen, sillä sinänsä erityinen pelaaja kiekollisesti. Runkopakki, varmasti se saadaan korvattua ennen päälle, mutta mielenkiintoiset ajat tässä tulee, että tässä tulee niin tämmöinen iso sentteri. No en mä tietysti voi sanoa sentterin vaje, mutta senttereitä tuossa lähtee. Jääskä nyt pelaa oikeastaan, se voi pelata laidassa tai sentterinä, se on sen niin monipuolinen hyökkääjä, että mä en tiedä, Jääskälle korvaa ja ei välttämättä löydetä ollenkaan. Selvää on, että se tarvii vahvistusta. Toi on aika epäselvää, toi pakistossa meillä on hyviä jatkosopimuksia, siellä on Martinia, on tuota Melarttia ja on semmoista, on myös Lindbomia. Se sitten, ehkä ei tiedetä vielä, mitä Sund tekee ja muut, mutta voisin kuvitella, että ehkä se pakisto on sillai herkästi, helposti ihan yhtä hyvä kuin mitä se on nyt ollut, tai yhtä huono. Meille tulee Peter Kodytek, tehomiehiä Ilveksestä. Mä en yhtään tiedä, miten hän on siellä pelannut, mutta tehoja on kuulemma. On lyönyt, että kai siinä sitten on vähän tällaista niin kuin hakua, että hän tulisi korvaamaan siinä jollain lailla sitten Nättistä. Sitä siinä varmaan niin kuin haetaan, että olisi meille se Nättisen korvaaja. Ehkä on, ehkä ei. Se on hyvin vaikea sanoa tässä vaiheessa. Mutta selvää on, että kyllä tässä ainakin sitä sentteriä tarvitaan ja mä nyt toivon tosiaan, että toi Eetu ei lähtisi, koska jos Eetu lähtee, niin sitten tarvitaan sitten tarvitaan vielä lisää niin kuin sanotaan, että toi hyökkäyskalusto uusiutuu minusta ihan liikaa tällä kertaa, jos he siitä lähtee. Ja Marley nyt kuitenkin niin kuin onneksi, silloin optio. Tämä ei ole vahvistettu, mutta sillä on optio ensi kaudeksi ja mä uskon, että IFK käyttää sen. Toivottavasti nyt edes ollaan sen verran järkeviä. Käyttäkääs nyt toimistolla se Marleyn optio sitten ainakin vähintään. Ja sitten on vielä tämmöinen, tämä nyt sitten taas menee vähän tänne hevosmiesten tietotoimiston puolelle ehkä enemmänkin, mutta Henkka tuossa linkkas mulle yksi päivä vai kaksi sitten, että tuo jatkoajan keskustelupalsta, siellä tulee aina välillä käytyä ja nyt kävin siellä katsomassa, niin siellä ollaan ihan varmoja, että Hovinen lähtee Tepsiin. Ja kyllä se itse asiassa, no vaikka se on näitä huhuja, joo, mutta jatkoaika nyt vaan on semmoinen, että yleensä joku siellä laittaa huhun liikkeelle, ja joka tietää jotain sisäpiiristä ja mä nyt uskon kyllä aika vahvasti siihen, että me saadaan kuulla tästä vielä, että näin käy. Eli pappi Niko Hovinen tulee todennäköisesti jättämään IFK:n ja siirtymään Tepsiin. Osittain senkin takia, että hänellähän on perhe siellä, ymmärtääkseni hän asuu Turussa. Näin mulla on käsitys. Luulen, että se kiinnostaa ehkä enemmän tässä kohtaa joku raha tuota miestä. Ja Tepsissä voi olla, että saa enemmän pelata. Koska Niko Hovista nyt ei, hänestä ei niin kuin ykkösmaalivahtia varmaan oikein taho löytyy enää mihkään. Että oli kyllä meillä piti playoffeissa hienosti pystyssä, kun hänet pistettiin siihen paikkaan. Taposenhan sitä olisi pitänyt pitää, mutta ei onnistunut. Tämähän nyt tarkoittaa sitä, jos tämä toteutuu. Toivon, että ei toteudu, mutta kun nämä yleensä tämmöiset
noin kovana käyvät keskustelut, mitä siellä on, ja niin monta eri juttua siitä, niin on aika vahvoja usein. Että veikkaan, että se toteutuu, niin mistäs meille maalivahti? Taponen on siellä meillä, ja sitten voidaan tietysti ottaa lainalta meidän junnu Emil Finni takas esimerkiksi, mutta niin. Taposella on mentäs sitten ja omalla junnulla vai? Ei se niin voi olla, että kyllähän me joudutaan katsoa maalivahtia sitten, ainakin kakkosmolaria. Taposesta varmaan edelleen yritetään edelleen, että saadaan niin kuin kestävää ykkösmaalivahtia tässä. Nyt playoffeissa suli toki, mutta kokemusta rikkaampana, että mistä sitten oikeasti maalivahti. Mihin tässä sitten päädytään. Että niin, se on aika iso kysymysmerkki. Mä nyt vähän luulen, että mikään Christian Heljanko ei varmaan meille kuitenkaan ole tulossa. Ilmeisesti lähtee Tapparasta, mutta tuskin se nyt ihan meille päätyy. Että se olisi aika kallis paukku, kallis sopimus ja melkoinen temppu. Että jos joku tämmöinen ihme kävisi, niin varmaan, no, saisi varmaan aika isot niin kuin vihat Tapparan vanelta päällensä, jos jotain tällaista. Mutta ei siinä se ole. Se näyttää aika niin kuin huonolta tällä hetkellä, että kyllä nyt varmaan siellä jotain ideaa toki on näiden pelaajahankinnan suhteen. Mun mielestä Salmelainen antoi todella hyvät työkalut Peltoselle, ja jos Salmelainen nyt saa jatkaa, siitäkin on. Siitä voisi tehdä oma videonsa kyllä vielä sitten, kun nythän puhutaan, että se ehkä potkitaan tuosta pois, mutta Salmelainen teki kyllä Peltoselle semmoiset työkalut, että ei siinä viime kaudesta ei voi tästä Salmelaista syyttää, että kyllä vika menee Peltosen ja valmennuksen piikkiin siellä, mitä siellä on touhuttu, millä lailla siellä on pelutettu porukkaa. Mutta sellaista. Nämä nyt on isoimmat Juha Jääskä ja Julius Nättinen pois ja mahdollisesti Eetu Koivistoinen ja Niko Hovinen pois. Korostan, että nämä on kysymysmerkkejä. Siis todennäköistä, että Koivistoinen lähtee ja tämän Hovisen suhteen niin on vaan tämä jatkoaikahomma, mutta en mä nyt olisi kyllä mitenkään yllättynyt, että se toteutuisi se TPS:ään lähtö. Että sanotaan, että siinä on, meillä on aika iso vuori paikattavaksi. Ihan lyödään sieltä, nyt otetaan sieltä nyt mitä pelaajaa vaan, mistä vaan, niin siinä on aika iso lovi paikattavaksi. Juha Jääskä, Julius Nättinen, kun ajatellaan, että halutaan pitää niin kuin tämä rosteri sillä lailla yrittää pitää se yhtä vahvana, mitä se oli nyt. Ja sitten sitä kautta koittaa hakea menestystä ensi kaudelle, mikäli Peltonenkin nyt jatkaa, niin sillä lailla, että päästä sen viivan yli, vaikka pelikanssia vastaa ensi playoffeissa vuoden päästä. Niin täytyyhän meidän sitten pystyä pitää toi rosteri vähintään yhtä vahvana. Ja siinä on tekemistä, että mitäs tehdään katsojat sitten. Kun siinä Jääskä pois, Nättinen pois, Koivistoinen pois, Hovinen pois. Niin. Tämä yksi lääkeläinen Juhani Jasu ei korvaa. Ja ei sitten kyllä yksi koditekkä nyt ihan riitä, että mitäs sitten saadaan. Isoimmaksi varmaan sitten toi maalivahtikysymys taas nousee. Mitä sieltä löytyy, että saadaanko me sitten joku, käykö niin hyvin, että saataisiin joku oikein huippumaalivahti, että semmoinen pommi tapahtuisi tässä. No, kerro omia kommentteja sun muita. Mä nyt toivon tosiaan, että tapahtuisi ainakin se, että Koivistoinen jäisi. Se on yksi mun lempipelaajia. Ehdottomasti toivon, että hän jäisi tohon noin. Ei mitään, jatketaan ihmettelyä tässä ja toivon, että tulisi oikeasti hyviä sopimuksia ja jatkosopimuksiakin. Alettaisiin kohta julkaisemaan, koska siellä on aika moni tyyppi, jolla ei ole sopimuksia
Meillä on kyllä hyviä runkohyökkäjä- ja runkopuolustajien sopimuksia, mutta enemmän tarttis näiden lähtiöiden takia varsinkin. Jes, näillä. Kirjoita, tykkää videosta, tilaa kanava, kirjoita vaikka tuonne kommentteihin, jos sulla on parempia hevosmiesten huhutietoja, mitä tapahtuu sun muuta tässä jatkossa ja kuka tulee ja kuka menee, koska munkin tiedot perustuu pääosin lähteisiin ja jatkoajan tämmöisiin huhuihin, mutta se on tämmöiset on ne vahvimmat tiedot, mitä on tällä hetkellä itsellä. Jes, palataan astialle ja vielähän ei tiedetä liigamestariakaan, niin seurataan jännityksellä, miten tuossa taistossa käy. Se on nyt. Moi!